Morjeenista. Se on nyt tiistai. Tulin tänne taas toiselle työmaalle. Täälläkin saa tietysti kuvata. Mietin kuvaan pahan pienen pätkän, katsotaan milloin julkaistaan ja miten missä yhteydessä. Roskia otetaan kerroksista, että ei ole mitään sen ihmeellisempää tässä nyt tälle videolle. Tässä tulossa. Otetaan vielä vähän tässä roskia, puutavaraa tuonne rakennusliikkeelle täältä. Äsken otettiin vähän tuolle toiselle rakennusliikkeelle tästä samasta aukosta. Näetään vielä vähän tälle. Ja sitten on levynipun nosto on nyt sitten tuossa. Ja siitä tulee varmasti vähän videoa nyt paremmin. Piikkeiden ja liinojen avulla ja tämmöistä 6-metrisiä
kertopuita tuonne samaan paikkaan, minnekä niitä kyprokkejakin. Pitkissä pikissä on liinat ja siellä on päässä vielä varmistuksena tuommoiset puristimet. Ja se ei pääse tuo liina luiskahtamaan mihinkään. Näkyykö se tuota? Joo, eli lippu pitäisi saada tänne tuota 6-metrisiä kertopuita. Sieltähän se rupeaa nippu näkymään, näkyykö se jo teille? Pitäis laita kohta näkyy. Joo, eli siinä on tosiaan niin puristimilla varmistettu tuo. Tää ei varmasti pääse kyllä tippumaan. Tänne ei vähän kääntää, tullaan vähän... Laitetaan vähän tänne päin. Katsotaan toista päätä kansanvarovasti, ettei ota tuon huomioon. Näkyy justi se sopivan tuleen. Elikkä nyt ollaan neljännessä kerroksessa. Nyt lähden tuossa kotijakoon. Morjens!